Tervetuloa taas hetkeksi Jumalan sanan ääreen. Mulla oli tämmönen hieno oppitunti, jonka Joosua piti minulle Raamatun äärellä ja sen mä tahdon teille jakaa. Raamatussa uskovaa kutsutaan muun muassa tämmöisellä nimillä elävän Jumalan palvelija ja Jumalan lapsi. Todella tärkeitä nimiä, jotka paljastaa paljon meidän taivaallisesta isästä ja meidän asemasta. Tämä Raamatun kohta, jonka kohta luen, niin se puhutteli minua tosi mielenkiintoiselta kohdalta. Ja tuossa Raamatun kohdassa, en mene siihen ihan vielä, mutta pohjusta vähän, ilmenee muun muassa tämmöinen puoli, kun ihmisen heikkous uskovanakin turvautua toisiin ihmisiin ja luottaa heidän apuunsa Jumalan sijasta. Meidän usko helposti rajoittuu meidän omiin kykyihin ja omiin kykyihimme hoitaa meidän asioitamme. Silloin me uskomme, kun me pystymme pitämään asiat hanskassa ja sitten kun ote herpoaa, niin uskomme raukeaa. Kun me nähdään puutteita tilanteessa, niin me odotamme sitä, että muut ratkaisisivat ne. Raamattu sanoo kuitenkin tällä tavalla Jesajan kirjan 17. luvussa siellä jakeessa 5 ja 7, että näin sanoo Herra, kirottu on se mies, joka turvaa ihmisiin ja joka tekee lihan käsivarreksensa ja jonka sydän luopuu Herrasta. Voimakas ilmaisu. Sanotaan, että kirottu on se mies, joka turvaa ihmisiin. Sitten sanotaan jakeessa 7, että siunattu on se mies, joka turvaa Herraan, jonka turvana Herra on. Aivan päinvastaiset. Kirottu ja siunattu. Ja sanotaan, että se mies, joka turvaa Herraan, on siunattu. Onnistunut kilvoittelu ja toiminta, niin se vaatii aina oman panoksensa. Jos aiot saada jotain, myös itse täytyy viitsiä toimia ja joskus näyttää siltä, että jopa riskeerata, että sä voit saavuttaa sen, minkä sinä haluat ja minkä sinä uskot Jumalan sinulle antavan ja luvanneen. Me voidaan ihmisinä saavuttaa ne rajat, jotka Jumala on varannut meille. Siis muista tämä, turvaa Jumalaan, älä ihmisiin. Joosua antaa siitä oppitunnin, miten uskossa Jumalaan toimitaan tavoitteen saavuttamiseksi. Siellä Jumalan sanassa, Joosuan kirjan 17. luvussa, jakeessa 16, kerrotaan, kuinka siellä Israelin kansa tuli sinne luvattuun maahan ja siellä sitten eri sukukunnille jaettiin näitä osia siitä maasta ja kaikki sieltä saivat sitten omansa. Ja sitten Joosefin jälkeläiset tulivat myöskin. En mä tiedä, oliko siinä sitten pikkusen vaikutteita. Kyllähän semmoinen kuninkaallinen suku ja ne rasitteet aina tulee mukana, kun Joosefillakin oli tuommoinen asema ollut, niin se oli varmaan jättänyt jälkeensä, että ne oli vähän eri kastia, näin vaan pienessä mielessäni mietin, mutta he tulivat sinne Joosuan eteen ja sanoivat, että ei vuoristo riitä meille ja kaikilla kananilaisilla, jotka asuvat Tasangolla, on raudoitettuja sotavaunuja sekä niille, jotka asuvat Beet-Seanissa ja sen tytärkaupungeissa, että niille, jotka asuvat Israelin Tasangolla. Silloin Joosua sanoi Joosefin heimolle, Efraimille ja Manasselle näin. Sinä olet lukuisa kansa ja sinun voimasi on suuri. Sinua ei ole jätettävä yhdelle ainoalle arpaosalle, vaan vuoristo on tuleva sinun omaksesi. Joosua oli heti samaa mieltä. Amen. Teille kuuluu enemmän. Teitä on paljon, teillä on voimaa ja ei todellakaan vähän, vaan voima oli suuri. Sinua ei tule jättää millekään pienelle arpaosalle,
se kaikki vuoristo ja niin edelleen on tuleva sinun omaksesi. Mutta sitten mennään sille puolelle, missä Joosua avaa sen puolen, mikä tänäkin päivänä jää valloitettaessa ja näkyy ja toteutettaessa meidän tehtäväksi. Hän sanoi, että koska se on metsäseutua, on sinun raivattava se, ja sen laitapuoletkin tulevat sinun omiksesi. Raivaa. Tee töitä, näe vaivaa, pokasaha olalle ja sinne metsän leivuuseen ja puiden kaatoon ja niin edelleen. Ne oli Joosuan ohjeet tuolle Joosefin jälkeläisille, jotka tulivat esittämään näitä asioita niin kuin Joosualta pyydelle ratkaisua niihin. Sitten hän jatkaa, että sillä sinun on karkotettava kaananilaiset, vaikka heillä on raudoitettuja sotavaunuja ja vaikka he ovat voimakkaat. Heille sanoo, että sinun on tehtävä se, sinun on voitettava ne kaananilaiset, vaikka olisi minkälaiset raudoitut sotavaunut, niin se on teille mahdollista. Vaikka he ovat voimakkaita, riskiä, kokeneita sotilaita, te olette Jumalan kansaa, te voitte voittaa ne. Näin Joosefin heimon jälkeläiset tulivat siis Joosuan eteen valittamaan tilannetta. Ja kaikesta kuvastuu, että he odottivat tuon uskon sankarin Joosuan ratkaisevan tilanteen. Mutta Joosua näyttääkin suunnan, miten tulee toimia. Sinulla on tarpeeksi väkeä ja voimaa. Sinun ei tule jäädä vaatimattomiin tilanteisiin. Lisää maata sinulle, valloita uusia alueita, raivaa metsä, laitapuolia myöten, näin saat tilaa. Se oli Joosuan ohje ja hyvä oikein tässä kerrata, että se jää meidän mieliin. Sinä karkoitat vahvat viholliset vaunuineen, vaikka he ovat voimakkaita. Sinä karkoitat, vaikka ovat voimakkaita. Se on näin meidänkin elämässämme, että täällä ihan eri vuosituhannella tänä päivänä eletään, mutta Jumala antaa meille valloitettavaa. Jumala antaa meidän elämään erilaisia haasteita. Niitä riittää, jos tahdot mennä eteenpäin. Työssäsi sen saat haasteita. Oli se sitten ansiotyötä, perheen elatukseen, hengellistä työtä, hengellistä kasvua, hengellistä varustamista. Jumala antaa haasteita meidän talouselämäämme. Sielläkin me tarvitaan Jumalan apua, Jumalan voimaa. Meidän perheidemme keskellä, siellä on haasteita, jotka tulee voittaa, joiden edessä me tarvitaan Jumalalta näkyä. Me tarvitaan meidän perheidemme ja elämämme hankkeisiin, niin ihan siellä yksinäisillä ihmisillä kuin perheellisilläkin, niin näitä eri hankkeita ja tilanteita riittää. Kun me ollaan rukoillen Jumalan sanan ääressä, niin Jumala avaa suunnitelmansa meidän elämäämme. Tämän kautta me opitaan löytämään eri asioissa Jumalan tahdon tie. Niissä tilanteissa Jumala puhuu meille, Jumala avaa meidän silmämme, antaa meille ymmärrystä ja näkemystä, kohdata asiat ja mennä niissä eteenpäin oikealla tavalla. Uskossa me saadaan astua niissä askelissa eteenpäin ja me koemme vastuksia, mutta me voitamme. Kun me luetaan Raamattua, niin me monta kertaa on ajatellut, että me uskovat, että tarvitaan loikkia vähän eri paikkojen yli ja välillä me innostutaan, mutta sitten kun tulee tilanne, missä me tarvittaisiin muistaa, mitä se Jumalan sana sanoo, niin me ollaan unohdettu se. Mutta ajattelepa tässä kertauksen vuoksi, niin mitä ajattelet seuraavien Raamatun paikkojen tarkoittavan? Minkä kuvan nämä Raamatun paikat muodostaa sun sisimpääs niistä mahdollisuuksista, jotka Jumalan sana näidenkin Raamatun paikkojen ja kymmenien ja satojen muiden paikkojen kautta, jotka ovat vastaavanlaisia meidän elämään? Filippiläiskirje 4:13 sanoo, kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Kirjoittaja on Paavali, joka voi varmasti, oli niin paljon elämän kokemuksia miehellä, että hän ei sitä vaan heittänyt niin kuin jonain köykäisenä heittona, vaan kaikkien niiden vaikeiden vaiheiden läpi kulkeneena hän sanoi, että kaikki,
Kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Ensimmäinen Johanneksen kirja 4:4, siellä sanotaan, että lapsukaiset, te olette Jumalasta ja olette voittaneet heidät, sillä hän, joka teissä on, on suurempi kuin se, joka on maailmassa. Johannes muistuttaa rakkaille, uskoville, siskoille ja veljille sitä, että joka on teissä, se on suurempi kuin se, joka on maailmassa. Ja sen kautta me voitamme eri tilanteissa, eri haasteiden edessä. Jeesus sanoo Markuksen evankeliumi 9:23 näin. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Eikö voimakkaita sanoja? Jeesus, Jumalan poika, sanoo omilleen, kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Jumala siellä meidän sananlukuhetkissä, rukoushetkissä, me antaa meille näkyjä ja me annamme niiden vallata meidän sydämemme. Jumalan puheen kuultuamme me saadaan käydä eteenpäin ja me voidaan kokea sitä, että kaikki se, mitä Jumala on meille antanut, se on mahdollista toteutua. Ja vielä Markuksen evankeliumissa 10:27 Jeesus sanoo, Jeesus katsoi heihin ja sanoi, ihmiselle se on mahdotonta, mutta ei Jumalalle, sillä Jumalalle on kaikki mahdollista. Kuvittele itsesi tuon tilanteeseen. Katso Jeesuksen läpitunkeviin, rakastaviin, kirkkaisiin silmiin, kun hän sanoi, että hän katsoi heihin. Ja sitten hän sanoi nuo sanat, ihmiselle se on mahdotonta, mutta ei Jumalalle, sillä Jumalalle on kaikki mahdollista. Voisin kertoa muutaman 10 vuoden ajalta elämässä mahdottomia tilanteita, joissa olen saanut koitella näitä Raamatun paikkoja. Mä oon nähnyt, kuinka ne ovat kaikki pitäneet paikkansa. Näiden sanan totuuksien edessä mä tahdon sulle vielä antaa sen kannustavan viestin. Ole rohkea. Älä arkana pälyile, älä pelkää, luota Herraan Jeesukseen. Jeesus sanoo, minä olen sinun kanssasi. Aamen. Mä sain pojaltani tämmöisen keltaisen paidan, sä varmaan ihmettelitkin, että mikä tuommoinen, onko jostain tietyömaalta joku mies tullut tämmöisessä keltaisessa vaatteessa sun eteen. Tiedätkö sä, mitä täällä lukee? Tämä on tulisielukoulun oppilaiden suunnittelema ja tekemä paita. Tämä lukee syty ja sytytä. Ja nämä Jumalan sanat, mitkä me ollaan tänäänkin tässä käyty läpi. Tämä Jumalan miehen ohje, minkä Joosua siellä meille välitti. Sytyttäköön ne meidän sydämemme ja antakoon meille valloitusvoimaa oikein meidän elämän haasteissa. Sitä me todella tarvitaan tänä päivänä ja tulevina päivinä. Ja me saadaan kokea, että Jumala sanansa kautta rohkaisee meitä ja vie meidät voittoon. Aamen.